Siinäpä tulikin sitten jo raja vastaan. Aika, minkä puitteissa nosto pitää aloittaa. Alas. Ja hienosti Emilia aloittaa onnistuneesti. Ja nyt näyttää kyllä hyvältä. Odotetaan tuomari. Ja nosto on hyväksytty kaikin puolin. No, sehän meni helposti. Alas. Nämä nosto hyväksytty kaikki tuomaria, niin ei onneksi häirinnyt tämä perillä. Viisi hyvää yritys oleellinen. Ja tämä nosto oli kirkkaa rautaa.
Ja jälleen onnistunut nosto. On seuraavaksi 7. Hyvä yritys oli, mutta ihan ei tänään vielä.